Terve, paljon kiitoksia. Elikkähän nyt vielä? Ei vielä, mutta ihan kohta. No niin, kerropas Ari nyt, mikä on homman nimi. Homman nimihan on sen, että myöhän lähdetään ajamaan sinne Nordkappi Heikin kanssa kahdesta. Ja voi mahoto. Voi ja suo kenties piässä. Jos ei piässä, niin tullaan takas. Mitähän keliä siellä nyt on? Onko mitään tietoa? Mitä varten lähdetään just kahtomaan, kun ei luoteta noihin forekahommiin. Kyllä mä nyt... Meille sit, että tiedetään, mihin ollaan menossa. Kyllä mä nyt toivotan siunausta, varjelusta. Samoin itsellesi. Ennen kaikkea, kerta kaikkiaan, niin on hieno homma. Kaikki sanoo niille kolonnamiehille, että mekin ollaan tulossa. Juu, ei sano. No mitäs Heikki, millä fiiliksellä? Kuule, kiitos, ihan positiivisella fiiliksellä. Käyttekö te uimassa siellä kapissa tai? No, me saatetaan joku lahenpohjukka ehtiä ja siellä roudataan. Emme uida, kun saatetaan, mutta vetoja kahlaamme. Kyllä uijaa, kun sen takia on sinne lähetty, niin se on ihan varma. No niin, Hessu, kiitos sinulle myös ja siunaus, varjelus, suojelus. Hyvää tavalla teille kaikille. Herra, olkoon myötä matkassanne. Uimahousu kannattaa olla, kun ne kuningat haluut, kun mä tykkään nipistä. Ai joo, joo. No niin, jutaajat, asentoo. Kiinni, kato siitä. Huomio, katse oikeaan. Ain! Katsetiin! Ei! Lepo! Alkaisi näitä varusteita laittaa päälle.